se on Niko taas tässä ja kiitoksia palautteesta ja kommenteista ja kyssäreistä ja kaikista muista. Ja tänään olisi sitten aiheena vähän noita niin sanottuja pizzajuustoja. Eli siellähän löytyy kaupassa pitkä rivi kaiken näköistä juustoa, mitä sinne pizzan väliin voi laittaa. Ja toki tässäkin niin taas kerran pitää muistaa se, että se sun oma makumaailma määrittää sitä aika hyvin. Ja me nyt yritetään käydä tässä läpi oikeastaan vaan vähän niitä perusteita, että miten se niin kuin tavallaan italialainen pizza, minkälaisista juustoista se syntyy ja mitä niissä juustoissa on eroa ja mitä niissä pitäisi vähän niin kuin ottaa huomioon silloin, kun sä käytät erilaisia juustoja. Ja meillä on nyt tässä lautasella vähän niin kuin oikeastaan 3 sellaista perusjuustoa, mistä klassinen pizza lähtee. Eli tosta löytyy niin sanottu fiorilatte mozzarella, eli lehmänmaidosta tehty mozzarella, mikä on tuollaista vähän kovempaa mozzarellaa. Ja se on vielä niin sanotusti semmoinen niin kuin napolileikattu. No siitä napolileikkauksestakin on monta eri mielipidettä, että mikä on se just se oikea ja aito napolileikattu fiorilatte. Mutta nämä nyt on aika lähellä sitä, eli näyttää tällaisilta niin kuin suurin piirtein Ranskan perunoilta. Ja miksi se on tällaista vähän rouheampaa, eli kotiraastimella sä et saa tällaista aikaiseksi. Että jos sä himas haluat tehdä, niin sit mä sanoisin, että melkein kannattaa ottaa veitsi käteen ja leikkaa veitsellä se. Ja miksi se juuston kannattaa olla vähän tuollaista rouheampaa, isompaa, niin kuin vähän tuollaista niin kuin ranskalaisen perunan kokosta, niin yksi syy siihen on se, että se kestää silloin lämpöä aika paljon paremmin. Eli mitä kuumempi lämpö sulla on, niin ja sä et halua, että se niin kuin juusto tavallaan palaa, eli tulee sellaiseksi ruskeaksi. Niin sen takia niin kuin pizzeriassa, missä on kuuma uuni, niin se pizzajuusto kannattaisi olla tuollaista niin kuin aika rouheaksi leikattua, jotta sitten se kestää siellä uunissa niin, että se ei lähde menee ruskeaksi ja pala. Sitten meillä on pallo, eli buffalo mozzarella. Ja no buffalo mozzarellahan silloin kun se on Buffalo-kampanja nimellä ja siinä on DOP, niin silloin se nauttii näitä italialaisia sertifikaatteja, eli silloin se on varmasti aidosta kampanjoilon puuvelimaidosta tehty. Ja varmaan suurin ero silloin kun puhutaan lehmänmaidosta ja puuvelimaidosta tehdystä juustosta, niin on se rasvan määrä. Eli puhvelimaito on aika paljon rasvasempaa kuin lehmänmaito ja silloin myöskin niin kuin se niin sanottu rasvaprosentti siinä buffalo mozzarellassa niin on aika paljon korkeampi. Et se menee, no taas kerran riippuu vähän tuotteesta, mutta ollaan tuolla yli 30% rasvamäärässä, kun sitten taas fiorilatte löytyy. No joo, toki siellä on myöskin sellaisia niin sanottuja kevytjuustoja, mutta me emme puhu kevytjuustoissa tässä keississä, koska niin kuin silloin kun puhutaan italialaisista juustoista, niin ne ei välttämättä ole kauhean kevyitä, vaan ne tehdään niin kuin laatu edellä ja koitetaan mekin pysyä sillä puolella. Mutta että fiorilatte mozzarella on yleensä siellä 19 ja 25% rasva sisällä. Ja sitten vielä sellainen juttu, että silloin kun käytetään pallomozzarellaa, tää on nyt aika hyvin valutettu, mutta sieltä kun vähän puristaa, niin sitten näkee, että no käsiikin jää aika paljon vielä niin kuin ihan vettä, eli nestettä. Ja sehän tietenkin, jos me tehdään pizzaa siitä, niin se neste menee sinne, kun sä laitat sen pizzan kuumaan uuniin ja sä laitat täytteet siihen päälle, niin jos vaikka sä rakastaisit kuinka paljon buffalo mozzarellaa, niin jos sä laitat sitä liikaa siihen pizzaan, niin siitä tulee aika vetinen siitä pizzasta ja johtuu aika pitkälle siitä, että siinä on niin paljon vettä ja se on myöskin säilytty veteen se pallo mozzarella ja täällä pizzeriassa niin me yleensä aina valutetaan ne, eli me yritetään saada siitä se
pahin neste niin sanotusti niistä mozzarella-palloista pois, ja sillä me minimoidaan sitä niin kuin kosteuden määrää, mikä menee sinne uuniin, koska taas kerran meidän pitää muistaa se, että kaikki se kosteus, mikä siitä haihtuu kuumassa uunissa siitä juustosta, niin taas tekee siitä meidän pizzan reunasta vähemmän rapean, koska se on kun sieni se pizzan reuna, niin se imee tavallaan kaiken sen kosteuden, mitä sinne uunitilaan jää. Ja sen takia niin se on, vaikka kyse on pelkästään pizzasta, niin aika herkkää tiedettä, että sinne laitetaan sopiva määrä tomaattikastiketta ja sopiva määrä juustoa. Ja italialaiset sanoo, että niin juusto ja tomaattikastikkeen suhde pitäisi olla suurin piirtein sama. Eli jos sä laitat 100 grammaa juustoa, niin sit sulla pitäisi olla melkein sama määrä sitä tomaattikastiketta. Sitten meillä on lautasella vielä kolmas semmonen kohtuu olennainen osa pizzajuustoa, eli parmesaani, millä sitten päästään sinne umamin makuihin. Ja parmesaanikin on kohtuu rasvasta, mutta koska se on kova juusto, eli pitkään kypsytetty, niin no joo, tää on tätä valmista niin sanottua raastetta. Siinäkin, jos haluaa vielä maun seuraavalle levelille, niin suosittelen raastamaan sen aina niin sanotusti tuoreena, eli kun pyöräyttää siitä isosta parmesanblokista siihen lehmänmaito tai buffalomozzarellan päälle, niin sitten siihen saa vähän vielä vivahteita lisää. Ja jos haluaa kikkailla, leikkiä ja tykkäät kovista juustoista, niin pecorino romano, siinä on pari sellaista hyvää verrokkia parmesaanille tai grana padanolle. Niitä termejä on aika monta ja nehän menee yleensä käsi kädessä sen alueen kanssa, mistä se tulee. Ja italialaiset on hyvin tarkkoja siitä, että vaikka grana padano ja parmigiano reggiano on hyvin lähellä toisiaan, niin silti on ne periaatteessa eri juusto. Ja sitten löytyy tietenkin vielä on provolone, fontana, gorgonzola, taleggio, ricottaa, vaikka ja mitä sinne sitten voi sinne pizzaan vielä lisää. Ja sitten tässä voisi vielä yhtenä knoppina sanoa, että jos haluaa vähän hivistellä ja kikkailla, niin yksi semmoinen kiva juusto, mikä ainakin mun mielestä toimii älyttömän hyvin esimerkiksi salamien kanssa, niin on noin affumicado-juustot, eli savustetut juustot, mistä italialaiset myöskin tykkää aika paljon. Että siellä on scamorsaa ja provolone, ainakin mitä yleensä voi tuolta kaupasta löytää. Ja sitten suosittelen myöskin kokeilemaan, että jos himasta löytyy savustuspönttö tai joku savustamiseen soveltuva laite, niin otat sieltä kaupasta ihan mozzarella palloja ja paat itse ne sinne savustimeen, palkkaat itse lastut millä haluat savustaa ja tuot sillä sitten vähän lisää syvyyttä siihen sun juustoleikkiin. Mutta se ei ole vaikeeta, sen kanssa pitää olla vaan tarkkana, ettei käy silleen, että jos se on liian kuuma se pönttö, niin silloin se sulaa sinne sun pönttöön ja sitten se voi olla hiukan haastava käyttää se mozzarella pallo. Välikyssäri, jos mä teen kotona ihan perus uunissa pizzaa, niin mitä juustoa mun pitäisi käyttää, vai pitäisikö mun käyttää mitään näistä, vaan ihan perusjuustoraastetta? Niin, no nyt me mennäänkin sitten sinne pizzan niin kuin alkulähteille. Eli mistä se ajatus, no tästäkin on varmaan miljoona tarinaa olemassa, mutta sehän on vähän niin kuin jääkaappi tyhjäksi siihen niin kuin pizzan täytteeksi. Ja silloin mä sanoisin, että niin kuin, miksi sä et vois käyttää kaikkia juustoja, mitä sulla siellä niin kuin jääkaapissa on, mutta että semmoista kohtuu pehmeitä on se sitten edamia, goudaa, en tiedä, Oltermannia, oon kans joskus varmaan itsekin laittanut kotipizzan täytteeksi, koska edelleenkin se kotiuuni ei lämpene niin kauhean kuumaksi, niin se ei ole niin tarkka siitä juustosta, kun silloin kun ruvetaan puhua jostain 400 ja yli 400 niin kuin pizzauunin lämpötiloista, niin silloin se asettaa rajoitteita sille juustolle, mutta mä suosittelisin rohkeasti vaan raastamaan
raastamaan ne juustot sieltä jääkaapista sinne pizzaan. Ja tässäkin vinkkinä, niin itse ainakin harrastan välillä sitä, että jos näyttää siltä, että joku juustonkannikka rupeaa olemaan vähän niin kuin sen oloinen, että sitä ei enää ehkä halua höylätä leivän päälle, niin laita se pussia pakastimeen ja sitten nappaat sieltä jossain vaiheessa sieltä pakastimesta ne juustonkannikat ja sitten painat raastimella ne rasteeksi ja otat sitten vaikka kaupasta 1-2 mozzarella-palloa ja laitat ne sinne sekaan, niin sulla on aina tavallaan uusi pizza, mikä maistuu pikkusen erilaiselle, mutta niin kuin ajatuksena se, että siellä olisi vähän kaiken näköisiä juustoja ja myöskin se, että ei tarvi sitten ruokahävikkiä sietää ihan yhtä hurjasti, kun niitä säilöö sinne pakastimeen ja sitten sieltä raastaa sitten pizzan täytteeksi, kun on pizzapäivä. Kyssärinä tämmönen pallomozzarella. Mä oon ymmärtänyt, että se tulee yleensä uunin jälkeen sen pizzan päälle. Miten tämä pitää paikkansa? Niin, no tässä nyt on oikeastaan kyse siitä, että pallomozzarella silloin kun se on ihan tavallista niin kuin lehmänmaitomozzarellaa, mikä on tehty palloksi ja on jopa hiukan tällainen tuorejuustotyyppinen, niin no sanotaan näin päin, että silloin kun se on oikeasti siitä puhvelimaidosta, niin se lämpö vähän niin kuin tappaa sen puhvelimaidon herkän aromin ja siksi sitä puhvelimaitojuustoa niin tykätään laittaa vasta uunin jälkeen. Eli ensin paistat sen pizzan ja sitten revit sen mozzarellan siihen päälle. Tai sitten sä voit tehdä niin, että sä laitat sekä että. Laitat osan uunin kautta ja osan uunin jälkeen, niin silloin se suu saa taas vähän niin kuin tehdä päätöksiä, että kumpi niistä on sitten parempi tapa. All right, hei, kiitoksia paljon. No niin. Mitäs me ensi kerralla? No mitäs me ensi kerralla? Pitäisikö meidän sitten miettiä, että miten me tehdään mahdollisimman niin kuin maukas ja hyvänmakuinen tomaattikastike. Se voisi olla seuraavan aihe. Taikka sitten puhutaan vähän siitä, että millä sen tomaattikastikkeen voi korvata. Mikä on valkoinen pizza ja mikä on punainen pizza. Et lähdetään niistä ja sieltä löytyy kaiken näköisiä vege-versioita niin, että sen tomaattikastikkeen korvaa sitten vaikka tämmöisellä gochujang tahnalla, mikä on sitten hiukan mausteisempi ja vie sitä makumaailmaa vähän enemmän sitten tuonne niin kuin Aasian suuntaan. All right, mennään kiitos. vaikka näillä. Yes. No niin, moro moro. No niin, ei mutta ensi kertaa. Oh.